muutenkin vähän sen. Oo. Hell yeah. Hyvää päivää! Oletteko te PMR ykköskanavalla? Joo, me kuultiin jotain siellä. Mä en tiedä mikä tämä on. Varmaan on sama. Ei oo vielä tullut vastaan. Tulla se soittaa. Me voidaan vaihtaa kyllä vielä yksi vapaa kanava ongelmia. No veli, no aina vasta hankittu, niin ei oikein kokemusta, miten tää toimii. Voi mennä joku aika ennen kuin saadaan. Me voidaan vaihtaa nopeasti. Joo. Annetaan näitä sitten olla. Kuuluuko tää ihan selkeästi sinne Karjosta läpi? Kuuluuko selkeästi läpi? Kuuluu ihan se. Joo, eli me vaihdetaan. Militari. Vaihtokanavalle 7. Vaihtokanavalle 7. Välittäkää tietoa eteenpäin. Mä voin ostaa ne infot niiltä stalkereilta. Joo, mä haluan kuulla ne. Joo. Mutta jos ne on oikeesti paskaläppää, niin mä teurastan ne. No mä oon jo henkilökohtaisesti luvannut niille, että mä ammun ne, jos se oli huonoa infoa. Okay. Et. Mä voin kuuntelemaan. Janne. Mihin ne meni? Tuolla. Niin. Okei, hei stalkerit. Paljon teidän info maksaa? Me olemme vaatimattomia ihmisiä, että Kyllä, ollaan vaan köyhiä ja tarvitsi sinne hieman vain rahaa. Mutta Me ollaan militari, meillä ei ole rahaa tarjota teille, mutta olette valtion palvelussa. meillä olisi isomman kaliberin ammuksia. 28. ne ovat 55. Se on kyllä minun konsulttimeeni varsin sopivia. Ja tähän sisältyy myös, että päästään hengistä ulos. No, tähän sisältyy se, On tärkeydestä. jos te tuhlaatte meidän aikaa. Mä olen Ukrainan valtion armeija, ja jos te tuhlaatte meidän aikaa, Ymmärrän. niin silloin Eikä teillä ole yhtään ruplia. Juomat, onko teillä edes baaria täällä? baari on tuolla Se on tuttu paikka. niin. Olemme Koittakaa- sitäkin tukeneet. Koittakaa treidata ne rupliin baarissa. No, näin täytyy tehdä. Joo, selvä homma. Meillä on itse asiassa parikin tietoa. Joo. Kertokaa nyt kaikki tieto, koska Voin vertaa teille ja te sanotte sen komentajalle. Joo. Eli homman nimi on se, että tuolla on kovasti tyytymätöntä väkeä teihin tuolla vyöhykkeellä ja me ollaan oltu todistamassa, että siellä on Forsakenit, Merkit ja Renegadeit juonivat yhteishyökkäystä ennen larvaa. Ja tosiaan yhdistää voimia teitä vastaan. Tietenkään me voidaan hyväksyä tätä, että hallituksen joukkoja tällä tavalla. Kapinallisia. Meillä ei ole oikeastaan mitään militariön toimintaa vastaan. Olemme hyvissä väleissä myös checkpointin tyyppien kanssa tavallaan. Vanha tuttu siellä. Ja lisäksi, pitäisikö se huhu kertoa myös siitä punaisesta? no se on parempi kertoa, koska se on nyt mainittu. joo. Huhujen mukaan punainen avain on Renegadein hallussa. Tämä ei ole varmasti tuo tietoa, mutta tämmöistä me kuultiin. Oletuksena. Okei, mutta tämä tieto tästä hyökkäyksestä on sellaista infoa, minkä komentaja haluaa kuulla. Ja jos te tiedätte tämän hyökkäyksen aikataulusta, niin vielä parempi. Saatatte päästä Voidaan tarkempaa aikataulua koskemattomina lähtemään täältä. Se kuulostaa oikein hyvältä ja sen me tiedetään, että tämä kohtaaminen tapahtui ehkä noin
puoli tuntia sitten. Kyllä, eli alettiin tuolla suunnittelemaan. Eli Renegade, Forsaken ja Mercenary. Mercenary. Okei. Näissä pidän vaan. Joo, pidä vahti. Eurossa jossain. Se nimittäin saitte kaavoja. Herra komentaja, pojilla oli tärkeää info. No? Renegade, Forsaken ja Mercenary on kohdannut puoli tuntia sitten neuvotellut yhteishyökkäyksen meitä vastaan. Hei, nyt ihan riippaa oikeesti saada tankki liikkeelle. Te pääsette tankkiin. Mä tyhjentään turritien varresta. Ja ne tietää myös, minkä hallussa on punainen avain. Komentaja murtaja. Komentaja murtaja. Murtaja kuulee seiskalla. Murtaja puretaan radiolle 2 minuuttia. Murtaja äkkiä larvaa. Sieltä on tulossa merkkien Renegadeien ja Lone Raiden yhteistyöhön. Tämä selvä. Jätetään 2 miestä radiolle. Loput Dona larvaan. Kyllä. Radio täällä on 2 miestä tällä hetkellä. Laskekaa ne vapaa. Joo. Tieto oli tosi vanhaa, mutta saatte mennä. Harmi. Kiitoksia, että pääsemme lähtemään. Ampukaa ne! Hei! Oi helvetti. Tieto oli vanhaa, ampukaa ne! No! Ryöstä mun kuulapussin takaisin. Sitten saatte puukkoa, eli voitte mennä. Se oli ovella oksennussa. Oh, ei mulla oo muita. Onko se? Tää on kato 02. Joo. Kelju antaa se takaisin. Joo. Oh. Sulla on hieno puukko. Homemade. Aika terävän näköinen. Tuolla. Yeah. Onko se karttaa siellä? Mä näytän vielä valmis miestä yksin.